Pakko hei näyttää tähän alkuun. Mä oon varmaan ehkä Suomen parhaimpia maanviljelijöitä, nimittäin kattokaa mikä sato. Siis yksi chili. Ties kuinka kauan tääkin on tässä kasvanut. Mut hei, yksi chili. On tässä siitä, bro. Mä sit tuon paprikalta. Okei, joo. Se on chili. Ei ollutkaan paprika. Okei, no niin. Elokuun lopullahan oli pieni gaala meille kaikille vaikuttajille, Creator Awards, ja kävin nostamassa tämmöset sieltä. Vuoden sarja kotona kalenteri ja vuoden vlogikanava. Nää on ehkä vähän old news tässä vaiheessa syksyä, mutta kiitos vielä. Mut joo, oot varmaan avannut tän videon sen takia, että sua kiinnostaa se, että miksi ei oo tullut videoita? Kiteytettynä mä en oo jaksanut. Mä oon ollut niin paljon kaikkea. Tää on tämmönen erittäin tylsä kuulumisvideo, että jos ei kiinnostele, niin lyhykäisyydessään miksi ei ole tullut videoita, niin en oo jaksanut. Ja ehkä pääsyynä tähän on se, että mun arki on about kääntynyt päälaelleen, mä oon taas mennyt kouluun. Tosiaan mulla alkoi tossa syyskuun alussa opinnot kauppakorkeakoulussa, nuori mursu, yliopisto, äijä. Ja totta kai kesällä oli aika kovia odotuksia, että hei, tästä voi tulla ihan normaali syksy, hei, we can do this. Toi on vähän sama kuin mä olin maaliskuussa silleen, että no onneksi kesällä pääsee festareille. Koulun suhteen meillä oli ekat viikot silleen, että päivällä istuttiin Zoomissa, oli orientaatioviikko, käytiin läpi kaikki juttuja, mitä nyt pitää tietää, kun koulun menee, tämmösiä käytännön asioita. Ja sitten iltapäivällä mentiin kampusalueelle ja oltiin ulkona, siellä pyörittiin ympäri paikkoja, oltiin puistossa ynnä muuta. About joka päivä oli jotain meininkejä, tutustuttiin vähän koulun toimintaan, koulukerhoihin, koulun järjestöihin, totta kai myös toisiin opiskelijoihin. Yhtenä päivänä me kierreltiin kampuksella, että nähtiin ylipäätänsä, että millaiseen paikkaan me ollaan oikein tultu ja minne paikkoihin voi sitten mennä, jos tää pandemia joskus rauhoittuu. Oikeastaan se koulun rakennusten käytävillä joka ikinen tuoli ja pöytä on teipattu, että siihen ei saa mennä istumaan. Mut ihan kiva oli kyllä käydä katsomassa paikkoja, niin tietää vähän, että minne sitten joskus voi mennä opiskelemaan. Ennen kuin toi koulu alkoi, niin mä luin vähän ekan vuoden meiningeistä, kaikista tapahtumista, kaikista bileistä ynnä muuta. Et ylipäätänsä vaan niinku isoja juhlia, minne jengi jonottaa, että ne saa liput sinne. About kaikki peruttiin. Että ei missään nimessä ollut ehkä perinteikkäin mursuvuosi, eli eka vuosi. Kyllähän se vähän harmittaa, että jää noin isoimmat bileet tällä kertaa väliin tästä ekalta vuodelta, mutta totta kai terveys edellä. Varmasti en oo ainut tyyppi, jollekin tuli vähän shokkina toi työn määrä. Heti kun nämä pari ekaa viikkoa oltiin käyty ryypiskelemässä puistossa ynnä muuta, niin sit ruvetaan hommiin. Sieltä tulee jatkuvasti vaan tehtäviä tehtävien perään. Joka viikko pitää palauttaa jotain. Et on siinä kyllä hommaakin. Varsinkin tämmöiselle tyypille, joka ei ole pari vuoteen koulun penkillä istunut ja muutenkin tottunut elämässään tekemään just niin kuin itse haluaa. Et tässä on viimeiset pari vuotta eletty aika lailla omilla ehdoilla, niin onhan se vähän outoa, että yhtäkkiä tulee semmoista ulkoista painetta, että hei, nyt sun pitää muuten laskea vähän matikkaa. Teepä näin, sun pitää palauttaa tää. Se oli aikamoinen shokki ainakin itelle. Et sieltä tuli siis avokämmentä suoraan päin näköä. Et nyt tehdään hommia, tervetuloa kouluun. Eikä tää Rona oo yhtään kyllä auttanut tilannetta. Kyllä mä olin about ton syyskuun kokonaan ihan silleen poissa pelistä. Et mä en niinku pystynyt keskittyä mihinkään muuhun kuin tohon kouluun. Onhan toi iso muutos omaan arkeen. Et ei tässä oo kyllä hirveesti mitään leipää leivottu viime aikoina. Viime aikoina mä oon istunut etäluennoon. Opiskellut, tai no yrittänyt opiskella. Mä oon myös pyöritellyt hiuksia tosi paljon. Shoutouttiin kaikille hiusten pyörittäjille. Mulla on vaan tässä samaan aikaan niin paljon kaikkia muita juttuja, niin on ollut tosi vaikea jotenkin aikatauluttaa näitä kaikkia tähän arkeen. Mä oon myös todella hyvä procrastinateaamaan. Mikä se on suomeksi? Procrastinate. Mä oon todella hyvä viivyttelemään asioiden tekemisen kanssa. Ja kaiken tän ohella, kun yrittää jotenkin saada kiitosta koulunkäynnistäkin taas pitkästä aikaa, niin mä oon totta kai myös miettinyt kaikkia näitä videohommia. Mä oikeastaan yritin kahtena maanantaina putkeen aloittaa MyWeekin kuvaamista, mut sit niinku alkoi ne ekat etäluennot siinä, niin mä olin vaan, että ei hitto, mun on nyt pakko keskittyä tähän, että mä en niinku pysy kärryillä muuta. Et mä en voi ottaa nyt tähän yhtään enempää. Jos siellä on ketään muuta, jolla on ollut tämmöstä kriiseilyä koulun aloittamisen kanssa, niin kerro kommentteihin, niin mä en oo yksin asian kanssa. Ja sit siellä on varmasti tyyppejä, jotka on silleen, että ei vitsi, tää koulun aloittaminen on niin helppoa, mä osaan nää kaikki hommat. Hyvä sulle, hyvä sinä. Mut mulle tää koulun starttaaminen on ollut kyllä aika iso muutos, niin menee kyllä hetki saada taas itsensä kasaan. Ja et pääsee taas tekemään niitä kivoja juttuja, pääsee urheilemaan, pääsee gymille. Ylipäätänsä maailma on vaan niin hiton sekasin tällä hetkellä. Ehkä paras ajankuva on se, että jengi suuttuu ruisleipäpussista, kun siinä on kasvomaski. Ja se antaa väärää tietoa ja se on propagandaa. Hei, tietäisitte muuten mitä? Joulukuussa on koronan eka syntymäpäivä.
Totta kai meillä on myös tää ilmastokriisi tällä hetkellä, että eikö jossain päin jenkkejä ole joku kello, missä lukee, että kuinka monta vuotta meillä on, kunnes on liian myöhäistä. En olisi ikinä kuvitellut näkeväni tämmöstä kylttiä tien varressa, että Corona Drive-in. Ja nykyään niin kuin maassa on vaan niitä kertakäyttömaskeja. Että tervetuloa vuoteen 2020, on ollut aika siistii. Mut hei, tää oli kuitenkin tällaista 22-vuotiaan elämän tuskan jakamista teille kaikille. Kiitoksia paljon videon katsomisesta. Meitsi yrittää taas aktivoitua videoiden kanssa. Kerro tonne kommentteihin, että mitä mieltä sä oot tästä kaikesta. Mitä tässä maailmassa nyt tapahtuu? Kerro tänne kommentteihin, mitenkä sun syksy on lähtenyt käyntiin, koska kuten mä sanoin, mun on lähtenyt ehkä vähän vaikeesti, mutta se ei ole mikään yllätys, nimittäin nythän on kuitenkin vuosi 2020. Laita ihmeessä tykkäys videolle. Yksi tykkäys meinaa sitä, että sä tykkäät tästä videosta. Kiitoksia, oli kiva nähdä pitkästä aikaa. Moi moi! Siis äsken joku tyyppi aivasti aivan täysillä täällä meidän Zoom-luennolla. Joka ikisen luennon alussa sanotaan, että hei, pistäkää ne mikit pois päältä. Mut aina käy tälleen.